Syyskuun 17. päivä. Jumala on elävä ja toimiva. Näin sanoo Herra Sebaot. Niinä päivinä tarttuu 10 miestä kaikista pakanakansain kielistä, tarttuu Juudan miesten liepeeseen sanoen: me tahdomme käydä teidän kanssamme, sillä me olemme kuulleet, että Jumala on teidän kanssanne. Sakarias 8. luku 23. jae. Miksi syntisiä jumalattomia ihmisiä on aina herätyksen aikoina virrannut seurakuntiimme? Mikä on kiehtonut sellaisia ihmisiä, joita ei muuten millään hinnalla nähtäisi kirkossa? Vastaus on: he näkevät selvästi, että Jumala on kansansa kanssa. He tuntevat vastustamatonta pakkoa päästä itse katsomaan tuon ihmeellisen voiman vaikutuksia. Näin kävi ensimmäisenä helluntaina. Miksi kansanjoukot kaikkinaisista kansoista, mitä taivaan alla on, tunneksivat pienen opetuslapsijoukon ympärillä? Miksi Pietari sai saarnata niin monille niin hyvin seurauksin? Siksi, että Jumala oli voimallisesti ja selvästi opetuslastensa kanssa. Hämmästyneet katselijat tiesivät sen. Me kuulemme kukin heidän puhuvan omalla kielellämme Jumalan suuria tekoja ja kummastelivat toisilleen. Apostolien teet 2. luku 11. jae. Mikäli sama pätee seurakunnassamme, julkisuudessamme, remontoidut rakennuksemme, musiikkimme, taidetoimintamme, aktiomme ja kaikki muu on enimmäkseen turhaa. Elävä Jumala, osoita minulle ja seurakuntaperheelleni, mikä on suurin tarpeemme. Olenko koskaan kuullut seurakunnassani vierailleen henkilön sanovan tunteensa voimakkaan Jumalan läsnäolon tunne? Tiedätkö, että Jumala toimii omassa elämässäni?